7 sekunnin haaste. Eli ekana. Tehdään mulle. Niin, tehdään Saaralla. Ja noi päättää niinku, että mitä mä teen. Noniin, eli sulla on 7 sekuntia aikaa. Ei mitä pelkäs siinä. Eli Saara, sulla on 7 sekuntia aikaa juosta tonne seuraavalle talolle ja takaisin. Ei vielä! 2, 3, 4, 5, 6, 7. Et kerennyt! Se ei kere! Eli me tehdään nyt tolle, mä keksitään siis Erinin kanssa nyt sille. Niin, Ja. Elikkä sinulla on 7 sekuntia aikaa däpätä 10 kertaa ja aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Monta siinä tuli? En mä tiedä, mulla on No mä laskin ainakin 10. No ihan sama, se sai puolikkaan pisteen. Joo. Sitten on Erinin vuoro. No niin, okei. Eli Erin, sinulla on 7 sekuntia aikaa juosta tämä talli ympäri tästä näin. Okei. Nyt. Aika. Ei 2 sekuntia. Mentikö? Joo. Onko sopissa? 7 sekuntia, et just mennään. Just meni 7 sekuntia. Just meni 7 sekuntia. No niin, Et ehtinyt. Sitten kaikilla on nyt tämä kerran. Vaikka tässä. Joo, sitä oli tässä. Hei. Moi!